Mä innostuin triathlonista vuonna 2008, kun Vilmuska tyttö syntyi ja sitten olin ennen sitä pelannut 20 vuotta koripalloa ja ajattelin, että nyt on lajinvaihdon aika ja tehdä vähän jotain lepposempaa urheilua välillä. Ja Söderdalin Kaitsu haki sitten samaan aikaan valmennettavia uuteen triathlon-ryhmään ja ilmoittauduin mukaan ja ensimmäisessä tapaamisessa päätettiin tavoitteeksi seuraavan kesän Joroisten puolimatkan SM-kilpailu. Mun tähtihetkiä triathlonissa on ensimmäinen puolimatkan kisa 2009, kun puolessa vuodessa Kaitsu leipoi koripalloilijasta alle 5 tunnin puolimatkan menijän. Se oli aika hienoa. Sitten 2010 on tietysti upea vuosi. Voitin Suomen mestaruuden Joroisten SM-puolimatkalla. Ja sitten nyt lähivuosina niin 2014, kun voitin Kalmarin Ironmanin ikäsarjassani ja sitten samalla kisalipun Havaijin MM-kisoihin. Ja sitten viime vuodelta 2015 niin hienoin muisto on SM hopeamitalli sprinttimatkalta. Tämän kauden 2016 tavoitteet on tällä kertaa vähän lyhyemmillä matkoilla, että Ironmanista aion pitää välivuoden ja keskittyä erityisesti hyviin kisoihin Suomessa ja sitten siellä tietysti mahdollisimman koviin tuloksiin ja kärkikahinoihin. Sitten ehkä seuraavina vuosina taas sitten tähdätään vähän pidemmille matkoille ja ihan kansainvälisenkin kilpailuihin. Mahdollisesti myös haetaan paikkaa Havaijin Ironmaniin.